haastateltavanani on Sodankylän elokuvajuhlilla elokuvaohjaaja Mikko Mattila, jonka dokumenttielokuva Mystinen metsätyömies saa täällä ensimmäisen julkisen esityksensä. Elokuva kertoo Freud, Marx, Engels et Jung-yhtyeen Pekka Myllykoskesta. Miten tämä elokuva on syntynyt? Elokuva sai oikeastaan niin kuin lähtölaukauksen epäilemättä jo vuonna 1986, vaikka mä sitä itse silloin vielä tiennyt. Kuulin silloin ensimmäisen kerran froikkareita ja vihasin countrymusiikkia itse asiassa aika sydämeni pohjasta, ja, mutta jotenkin se yhdistelmä, sellainen niin kuin countrymusiikki paketoituna sellaiseen ruskeaan kuluneeseen voimapaperiin, sai kerta kaikkiaan mut niin kuin valtoihinsa, ja siitä lähtien mä oon ollut tällainen niin kuin maltillinen fani, ja sitten pari vuotta sitten kuulin Pekka Myllykoskesta tehdyn muisto-ohjelman radiosta, ja sitten vanha ystäväni Arto Pilli Pajukallio, joka on soittanut froikkareissa tai yksi perustaja jäseniä, niin kilautin niin sanotusti kaverille ja kysyin, että onko kukaan älynnyt tai onko kukaan koskaan puhunut dokkarista, niin kuin, että tehtäisiin froikkareista tai Pekka Myllykoskesta. Ja kun niin ei siis ollut tapahtumassakaan, niin päätin sitten ryhtyä toimeen, ja siitä se sai alkunsa. Vastasinko mä sun kysymykseesi? Kyllä vastasit. Ihan hyvin. Pekka Myllykoski ei siis itse ehtinyt olla tässä prosessissa mukana. Miten arvelet, että hän itse olisi siihen suhtautunut? No siis mähän en koskaan tavannut Pekka Myllykoskaa, enkä koskaan nähnyt livenä froikkareita. Ja mulla oli semmoinen niin kuin etäinen tietysti suhde, tai sitä ei ole käytännössä ollut lainkaan, mutta et kyllä musta niin kuin Pekka Myllykoskesta niin kuin heti kun mä tein ensimmäisiä haastatteluja niin, ja kaivoin vähän arkistoja, niin kyllä mä sain niin kuin semmoisen kuvan, että Pekka oli itse harvinaisen avomielinen omista niin kuin henkilökohtaisista niin sanotusta ongelmistaan ja huumorintajuinen, lämmin humanisti, niin jotenkin oli aika helppo tarttua siihen aiheeseen, ja se tunne niin kuin vahvistui, mitä pitemmälle se tekoprosessi eteni. Et mä luulen, että aika iso, ellei kaikki niin kuin haastateltavat jotenkin kertovat aika vapautuneesti Pekasta semmoisia asioita, mitä normaalisti ei kyllä niin kuin varmaan tämmöisissä dokkareissa tehdä. Voitko vähän valottaa tarkemmin, että millaisia uusia tietoja siinä tulee esiin? Mä luulen, että varsinaisia uusia faktoja on todella vähän, mutta et se, että tämä on niin kuin mun tulkintani nyt tästä Pekan elämästä ja yritys ikään kuin nähdä maailmaa Pekan silmin. Ei todella mitään skandalöösiä ei ole tulossa. Että se on vaan ehkä uusi tulkinta Pekan elämästä ja tuotannosta. No, miten luonnehtisit, että millaisen kuvan tuo dokumentti kaikkiaan piirtää Pekka Myllykoskesta? Mä luulen, että se piirtää hyvinkin ristiriitaisen. Mulle Pekan elämä näyttäytyy ristiriitaisena, repaleisena, epämääräisenä. Ja sitten toisaalta siinä on sellainen niin kun, luonnontieteellisen maailmankuvan ja semmoisen syvän niin kun, romantikon taistelu ja välillä sovinto. Ja mä jotenkin niin kun, no, mä luulen, että siitä jää ristiriitainen kuva, mutta myöskin niinku sellainen, että eihän siis se Pekan ikään kuin ajautuminen
siihen omaan elämäntapaansa, niin siinä on jotain sellaista niin kuin sympaattista ja tietoista ja niin kuin loogisen epäjohdonmukaista. Ja yleensä sellaiset ihmiset niin kuin, sit näyttäytyy aika sympaattisina, varsinkaan kun Pekka ei mikään militantti ollut. Niin hän lauloi mystinen metsätyömies kappaleessaan, että haluaa laittaa sokeria monitoimikoneen tankkeihin, mutta itse ei tainnut ihan sellaiselle linjalle lähteä kuitenkaan tosielämässä. Joo, siis Pekkahan mun ymmärtääkseni kyllä niin kuin kunnioitti esimerkiksi linkolalaisuutta, jos niin voi sanoa, mutta ei niin kuin hyväksynyt nimenomaan just sitä tällaista niin kuin militanttiasennetta. Miten nykyään sanotaan, ekoterroristi vai mikä se voisi olla? Joo, näin mä sen tulkitsin, että niin kuin voi niin kuin ehkä sanoa, että hyvä, ettei Pekka ole nyt tässä näkemässä tätä avohakkuun villitystä. Eihän se niin kuin aseeseen olisi tarttunut, mutta anyway, surullinen se olisi ollut. Niin millainen Pekka Myllykosken luontosuhde ihan noin konkreettisesti oli, että miten se näkyi hänen elämässään, se rakkaus luontoon? Mä joudun koko ajan käyttää tällaisia ilmaisuja, kun mä luulen, että musta tuntuu ja niin poispäin, että siis Pekan suhde luontoon oli se, että koska Pekka oli äärettömän sivistynyt ja luki paljon, niin Pekka tiesi luonnosta, Pekka niin kuin tiesi maailmankaikkeudesta aika paljon enemmän kuin esimerkiksi minä. Ja ymmärsi niin kuin luonnon arvon. Ja se rakkaus luontoon ilmeni sillä, että hän tykkäsi niin kuin vaellella Lapissa, koska luonto on täällä alkuperäisempää ainakin kuin etelässä. Pekka tykkäsi käydä katsomassa lintuja etelässä, kun oli, ei siis bongaamassa. Mutta ei kai sitä kaupunkilainen muuten ihan hirveästi voi toteuttaa elämässään luontorakkautta. En tiedä, mutta näin se ehkä ilmeni Pekan elämässä. No, hänen sanoituksensa olivat aika omin takeisia, niin usein monitulkintaisiakin ja kiinnostavia. Mistä hän ne ikään kuin ammensi, osaatko sanoa siitä? Se onkin hyvä kysymys ja mä luulen, että ei me varmaan siihen koskaan mitään vastausta saada. Ainakin siis Pekalle oli tosi läheisiä nämä tämmöinen niin kuin rappioromantiikka, senhän myös niin kuin itsekin, että se oli niin kuin hänelle niin kuin tosi rakas ja sellainen niin kuin hyvin omaksi koettua kuvastoa. Sieltä lähti varmaan osa, ja osa lähti varmaan sitten juuri siitä luontorakkaudesta. Ja jotenkin sellainen niin kuin tunne mulla tulee hänen tuotannostaan, että jotenkin Pekka ymmärsi syvästi sen, että mitä voi olla niin kuin ihmisen arvokas elämä. Ja että niin kuin on erittäin niin kuin tärkeää, että oli ne ihmisen valinnat sitten hyviä tai huonoja, mutta että ne on tärkeää, että ne on ainakin omia.